ihan hyviä autoja kasinolla. Siellä oli Ferrari SF90 Spider. Sitä mä en ole vielä nähnyt täällä aikaisemmin. Sitten oli Bugatti Chiron. Mitäs päivää nyt eletäänkään? Nyt on tiistai. Sanotaan, että kyllä tässä on niinku viikolla huomattavasti hiljaisempaa. Sofia itse asiassa lähti tänään, eli mä oon nyt seuraavat pari päivää yksin täällä. Mulla on huominen ja ylihuominen vielä, ja perjantaina mä lähden itsekin sitten kotia kohti. Ja ei tässä mitään sen ihmeellisempää. Mä en tänään varmaan hirveän pitkään ottaisi ulkona. Mä lähden kohta kämpille editoimaan videoa. Niin saadaan uutta videokin teille joskus YouTuben puolelle. Ja mä oon tässä kasinolla vähän aikaa nyt, ja mä ajattelin käydä sitten hakea Starbucksista kahvin taas. Mennään ehkä sinne neulan silmämutkaan katteleen. Mä oon hetken tässä, ja mä jatkan sitten matkaa. Yksi juttu, mihin mä oon vähän pettynyt, on se, että mä oon nähnyt tasan yhden Aventadorin tällä reissulla, ja sekin oli Aventador SVJ. Ihan sama juttu oli Lontoossa, että sielläkään ei meinannut nähdä Aventadoria enää ollenkaan. Niin alkuperäiset Aventadorit alkaa olla vissiin sen verran harvinaisia jo, että niitä ei enää niin paljon näy. Jengi ei varmaan ota niitä enää ajoon ollenkaan, vaikka niitä varmasti monella on tietysti. Mutta kun on niin paljon parempikin autoja tekniikaltaan, niin Aventadorit taitaa nykyisin jäädä sinne talliin helpommin seisoskelemaan, niin tavallaan vähän harmi. Mä veikkaisin, että pari vuotta kun menee, niin on niin kuin todella vaikea nähdä yhtäkään Aventadoria missään. Jos mietitään 2-3 vuotta sitten, niin musta tuntuu, että niitä näkyy niin kuin joka paikassa. Aika läppä, ei tarvinnut kuin mainita Aventadori, niin heti tuli yksi vastaan. Se oli Aventador S, koko musta, ja jälkikäteen oli asennettu tommonen suht isokokoinen takaspoileri. Oli tosi hyvän näköinen. Dodi, mä kävin vetäsemässä jääkahvi. Tai jääkaput siinä on, jos tarkkoja ollaan. Oli hyvä. Nyt mä ajattelin hengänä vähän aikaa vielä tässä
neulan silmässä, katsotaan näkyisikö vielä jotain. Sitten voisi käydä kasinolla vielä tämän jälkeen ja mä ajattelin, että sitten tämä päivä olisi varmaan tässä. Thank you.
Se on pumpkin tee. Alright, kasino alkoi olemaan vähän hiljainen jo. Niin mä en sitten jäänyt pidemmäksi aikaa. Nyt hyvä aika lähteä takaisin kämpille. Yksi juttu mitä piti sanoa, niin kuin ehkä olette näistä videoista huomannutkin, niin täällä on 992 korimalli 911 Porschea tosi paljon. Sama juttu. Lontoossa niitä oli tosi paljon. Myöskin Tallinnassa. Hyvä auto pakko olla. Katsotaan josko pääsis jossain vaiheessa kokeilemaan. Semmosta. Hyvät spotit vielä tähän kävelymatkalle. Siinä oli 987.2 Boxster Spider, mikä on itse asiassa tosi harvinainen. En muista, onko nähnyt ikinä liikenteessä semmoista. Siitä oli 911R myöskin. Ja oli se ensimmäinen 911R, jonka näen moneen vuoteen. Viimeksi nähnyt Monakossa monta vuotta sitten. Yksi mitä mun piti sanoa, niin sen lisäksi, että tää näkee tosi paljon Porscheja, niin Lambo-uruksia näkyy kans. Älyttömän paljon. Varmaan on näissä videoissa jonkin verran ollut samoikin autoja. Mutta kyllä niitä vaan määrällisestikin on paljon täällä Monakossa. Et Lambo on aika hyvin onnistunut ton Uruksen kanssa. Mun käsittääkseni, jos uuden Uruksen tehtaalta haluaa, niin niissä on muutamankin vuoden toimitusaika tällä hetkellä. Et silleen niin myynti onnistunut Lambolla kyllä tosi hyvin. Ja käsittääkseni muuten Urukset myöskin näin, että käytettyjen markkinoilla myydään aika lailla samaa hintaan tai jopa kalliimmalla kuin mitä uusi vastaava maksaisi. Mut näin, joo, ei tässä varmaan sen kummempaa. Huomenna taas jatketaan uuden videon parissa. Tosi iso kiitos, kun katsoitte tämänkin video. Muistakaa kommentoida alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ulos. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava. Niin pysytte aina ajan tasalla, kun me laitetaan uuden video. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!